Nyt on käynyt niin, että idätjuntit lähti vähän ajelulle ja eksi tänne Enoon. Täällä on uimaranta ja siinä on pukukopit ja tämmönen pieni ja siistin näköinen ranta, jotta siinä on joku tehnyt hiekkalinna ja näyttäisi ihan hyvä hiekkapohja olevan. Perskalle ei sattuna uimahousut mukka. Kyllä vain. Mitä maaseutumatkailua näin maanantain. Onko lämmintä vettä? Ei se ihme ole. Nämä helteetkin jatkunut aika kauan ja tulee jatkumaan. Kaupoissa tyhmät kuin tyhjät juomahyllyt. Se on rankkaa nyt kuulet panimofirmoilla. Nyt saapumme sitten Kontiolahden satamaan ja maistelemme kovasti kehotut hampurilaiset. Täällä lukki, että Höytiäisen tupaa, mutta kyllä tämä on tunnettu enempi Kontiolahden satamana. Kyllä minä hampurilaisen. Pitihän sitä yhdet ruokajuomat ihan ottaa, kun näin lämmin päivä on. Nyt odotellaan. Nyt sitten. Meillähän muuten sama, että sillä on sipuli. Joo. Meillä on ilman sipuli. Ketsuppi, juusto, majoneesi, tuore salaa. Mitä se maistuu? Kyllä. Kyllä se on hintansa väärin. Se on vaan hyvä, että nämä paikatkin on jo pikkuhiljaa auki. Torstaina olisi koronarokotus. Siihen olet jo saanut, eikö vaan? Te olette molemmat saanut jo. Minulla on torstaina ja sitten, oliko se 3 kuukautta se toinen piikki? Joo. Pannaan vähän tärpättiä tuonne suon, niin kuule ei meitä pyssäätä mikään. Mutta tämmöistä. Muistakkahan kannatella näitä pikkupaikkoja, ei kun kesän jatkuja.